No niin, terve, terve, meikäläisen nimi on Jottuloks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tän videon nimi on, että oispa jo 2022 kesä. Ja niin. Joo. Ai miksi? Joo, odotan 2022 kesää. No, silloin pitäisi ainakin onnistua munamarkkinat ja karjudeltta. Tänä vuonna en pääse nauttimaan munamarkkinan keleistä tai muutenkaan. Silloin pitää juhlia oikein kunnolla munamarkkinoit, kun on kuulemma 50-set bileet, munamarkkinoiden bileet. Joo. Mä oon tässä menossa suikkuun. Ja niin. Mä vähän arvasin, että tälleen käy. Et joo. No, paremmin niin, tänään kesänä kaikki kivat perutetaan myös. Jospa sit 2022 kesä. Joku valittaa sitä, että aivan kämälä video. No, niin. Aivan kämälä video ja voisi laitankin dislikeen joku valittaa näille. Ja mä olen monesti sanonut, älkää sitten kattoko mun videoita, jos ette tykkää. Mitä järkeä sitten kattoo ollenkaan videoita, niin jos jotkut ei tykkää. No, niin. Kyllä, mä odotan. No, 2022 kesää jo. Jos pystyis hyppäämään vuoden yli, niin mä hyppäsin jo 2022 kesän. Ja kyllä. Jos mä pystyis hyppäämään vuoden yli, niin mä tekisin sen jo. Hyppäis 2022 kesään. Että joo. Et näin. Mutta ootaka pikku hetki. Joo! On menossa suikkuun ja niin poispäin. Tosiaan, odotan innolla seuraava vuotta jo, kun ei sitten voinutkaan pitää näitä munamarkkinoita jo tänä vuonna. No toivottavasti sitten ensi vuonna sitten. Et joo. Mutta mä alan nyt pesemään itteni. Se on moro.